Moikka ja tervetuloa tähän uudelle YouTube-videolle. Tämä video on toteutettu kaupallisessa yhteistyössä PKOn kanssa. Tänään pääsette meidän mukaan muuttamaan. Tämä on meidän muuttopäivä. Me muutetaan siis tästä meidän kotoa pois, meidän kesäkotiin. Tuntuu tosi oudolta ja jotenkin ei tunnu realistiselta, että me muutetaan. Ja te pääsette mukaan seuraamaan tätä päivää. Muista pistää tykkäys tälle videolle ja kommenttia alas, mitä mieltä sä oot tämmöisistä videoista. Ihan sikakiva päästä jatkamaan PKOn kanssa yhteistyötä. Niin kuin tiedättekin, jotka olette seurannut meitä pidempään, niin me ollaan tehty aiemmin jo. Ja se tuntuu tosi luontaiselta meille tehdä, koska esimerkiksi mäkin oon ollut PKOn asiakas viimeiset 10 vuotta. Vanhempien kautta tai itse asioinnut. Nytten Bruno heräsi päiväunilta. Syötetään hän. Rakas, niin tyytyväisenä heräsi. Me odotellaan, että Isaac herää, niin sitten me ruvetaan muuttamaan, koska Isaac pitää saada kunnon päiväunet aikaiseksi. Niin sitten ruvetaan vasta metelöimään täällä. Tässä nyt on mun viimeisetkin vaatteet. Mä otin pari hengaria, niin me saamme kot roikkumaan. Mut puuttuu vielä takit ja kengät. Myös kosmetiikka. Sitten on kaikki mun tavarat. Ja tässä kun mä aloin miettiä, niin mehän tarvitaan esimerkiksi pyykkilauta mukaan. No ei nyt jos ei mahu autoon, koska mua stressaa tällä hetkellä, että meillä ei mahu autoon todellakaan, niin kaikki jutut. Niin, mä luulenkaan. Koska Isäkin pinnasenkä telkkarikin pitää ottaa mukaan. Sen voi käydä sit myöhemminkin. Kyllä ne vaatteet kuivuu vaikka ovihinkin päällä. Nyt jännitetään, että tarviiko tätä sänkyä purkaa. Meneekö tää autoon tälleen? Tää on Isäkin sänky. Huhhuh. Vähän stressaa tällaiset asiat. Hienosti meni. Pitäisikö ottaa perään kerran? Pitäisikö ottaa? Tän takia vaan. Elikkä me joudutaan ottaa peräkärry sittenkin, koska näin mahu kyytiin. Joten nyt isältä kysymään peräkärryä saadaanko me lainata sitä. Tässä on Ritan vaatteita ja tässä on yleisesti pyyhkeitä, mun vaatteita, Bruno ja Isikin vaatteet vähän. Me halutaan vaan nopea päästä nyt muuttamaan, niin me ei sen tarkemmin ruveta. Tässä nyt näyttää, mitä me kaikkea pakataan, mutta me voidaan sitten tuolla tulevassa kotonamme näyttää vähän kaikkea juttuja. Mut meidän pitäis käydä siellä kaupassa, mä en tiedä miten ne mahtuu tuohon autoon, mutta se selviää sitten, kun ollaan siellä kaupassa. Tunti myöhemmin, auto pakattu täyteen, yes! Huh, niinku hiukset tippuu päästä, kun ärsytti jo niin paljon. Mä vaan toivon, että mahtuu meidän ruokaostokset autoon, koska meidän pakko siis käyvä tänään kaupassa, koska meillä ei ruokaa sitä muuta illalla. Mä juon vielä lähtökahvia täällä. Näin, mulla on tuolla dumplekakkua. Oi. Nyt lähtökahvit, otin oikein ison palan. Uusi vaihe alkaa elämässä. Isaac, sun lähtökahvit on ton näköiset. Onpa jotenkin monipuolisen näköistä. Nyt ollaan valmiita, nyt on talokin siivottu. Mä voin nopea esitellä, miltä tää nyt näyttää. Tää tullaan, on aika tyhjät naulakot siinä, jotka yleensä on aivan täynnä. Ja Isäkin huone jää vähän sotkuseksi. Mun pitää, tai kumpi nyt täällä tulee kanssa seuraavaksi käymään, niin siivoo sitten ton. Ja ihan silleen, telkkari lähti. Löydettiin Bruno tutti vielä tuolta. No niin, tärkee. Ihana tutti, eikö sun lemppari tutti? Nyt ostoksille. Yksi isoimpia syitä, miksi mä tykkään asioida PKOn toimipisteissä täällä Pohjois-Karjalan alueella, niin on se, että kaikki rahat, jotka mä käytän tänne, niin palautuu meidän oman maakunnan hyödyksi.
Ja tääkin on aika merkittävä osio. Bruno nukkuu. Ruisleipää. Maitoa. Tarvitaanko me... Hei, noita. Ne onkin hyvin. Tätä. Tuntuu hyvältä myös käydä PKOn toimipisteissä, koska tietää, että jakaa hyvät arvot. Pyrkii jatkuvasti pienentää niiden hiilijalanjälkeä, joten se on todella vastuullista. Esimerkiksi aurinko- ja tuulivoimaloiden myötä uusiutuvan energian käyttö on noussut merkittävästi. Käyttää ainoastaan uusiutuvaa energiaa. Hei, mä en edes muistanut, että me tarvitaan pesuaineet. Hyvä Iisak, sä oot reipas apulainen. Esimerkiksi mä oon osuuskaupassa asiakas ja omistaja. Iisak sanoo sulle, että nopeemmin. Kommentoi tonne alas, että kuulut sä asiakasomistajaksi ja mitä se sulle merkitsee, että sä kuulut. Koska mulle esimerkiksi se merkitsee tosi paljon, koska mä tiedän, että mihin se raha periaatteessa menee, kun mä käytän sen tänne. Esimerkiksi vaikka nuorten harrastustoimen tukemiseen, oman maakunnan kehittämiseen. Mulle tulee tosi hyvä fiilis, kun mä tiedän, että mihin se raha menee. Ja myöskin se on mulle tosi iso asia, että ihmisiä työllistetään, nuoria työllistetään kesätöiden kautta. Ja tällä tavoin mä pystyn tukemaan myös sitä puolta. Siinä rupeaa olemaan jo ihan hyvin. Kyllä. No tässä lukeekin, just äsken puhuin tästä asiasta. Jos et ole tiennyt tätä, niin ota talteen tää vinkki. Tai pikku niksi. Mä en itse tiennyt tätä aiemmin, kun vasta nyt tässä ihan lähiviikkoina sain tietää tästä. Ihan sikasisti, että näkee, että mitkä tuotteet on tehty täällä Pohjois-Karjalassa. Ja sitten pystyy ostamaan sen ja sillä tavalla tukee paikallisesti. Me ei vielä tiedetä, että onkohan tässä tarpeeksi ruokaa. Selvitäänkö me näillä muutama päivä? Me käytiin vielä kerran tää läpi, että onks meillä nyt varmasti kaikki. Varmaan kanaa ja broileria tarvitaan. Siis joo, niin kanaa. Ai, kanaa. Me kotoa tyhjennettiin jääkaappia kaikki, sille otettiin kaikki tavarat mukaan. Niin... Kyllä siellä jotain oli. Okei. Kyllä siellä jotain oli, mutta nyt pitää vielä vähän ostaa jotain lihaa. Ei ollut kyllä sille, että pärjäis. Siinä oli vaan jotain sun saliruokaa. Nää mennä sun luokkuun. 3, 4. Meidän yhteinen PKO. Nyt me lähdetään jatkaa matkaa. Ostokset tehty. Täällä me ollaan. Nyt alkaa seinälle laitto. Siis telkkainen laitto seinälle projekti tarkoitin. Let's go. Mä mietin, että mä laitan tän ensimmäisen muualle, että vaikka Iisakin videon tai jotain, että me saadaan rauhassa purkaa meidän tavarat. Nyt alkaa olla aika lailla valmista. Mä voisin tehdä pienen kierroksen teille ja näyttää, miltä täällä tällä hetkellä näyttää. Mä voisin nyt näyttää teille, mitä me ollaan saatu täällä aikaiseksi. Ollaan varmaan tunti pari tässä laitettu ihan
tukkaputkella tätä kämppää ja tavaroit järjestykseen, niin tehdään nyt pieni kierros. Me oltais otettu vielä mukaan tähän järjestelyyn, mutta meillä loppui kamerasta akku, eikä me jaksettu odottaa, että kameran akku latautuu, koska me haluttiin mahdollisimman nopeasti tavarat paikoilleen. Täällä kuivuu pari podia, jotka mä otin märkänä mukaan, mutta siinä on meidän takit, kengät, näin, Iisakin huone, sen häkkisänky, jääkaappi, näyttää tältä. Ei oo oikeesti kerätä tähän mitään. Huomaa mitä mä tykätään syödä kaikista niitä. Tullu. Just puhuttiin, että ei se haittaa, vaikka ei tulisikin. Siis silleen, on ne hässäkki kuukausille. Vessan peilikaappi. Sieltä löytyy koruja ja hygieniatarvikkeita. Kyllähän täällä kesän asustelee. Sit saa nähdä, mitä kesän jälkeen tehdään. Toivottavasti on mahdollisuus lähteä ulkomaille, nimittäin se on mun haave ja tavoite, että kesän jälkeen me lähdetään kuukaudeksi tai pariksi ulkomaille. Tämmönen oli tää meidän muuttopäivävlogi. Kommento alas, että haluutsä semmosen kunnon taloesittelyn, missä esitellään nuo meidän piharakennukset ja miltä näyttää kokonaisuudessaan tarkemmin. Mutta kiitos kaikille, jotka olitte tässä päivässä mukana. Kiitos PKOlle. Palataan taas seuraavassa videossa. Se on moi moi!